Moi vaan kaikki katsojat ja tervetuloa katsomaan uutta videoa. Ollaan tänään Peetun kanssa liikenteessä ja tällä hetkellä vielä kotipihassa, mutta lähdetään hakemaan muutama geokätkö ja sitten tehdään vähän ruokaa jossain välissä. Ja nyt on näillä geokätköillä tänään semmoinen idea, että aikaisemmin ollaan vaan lähdetty jonnekin tietylle alueelle ja sitten randomisti haettu sieltä geokätköä. Ja sitten ne aika usein sillä tavalla niin haettuna on sitten semmoisia pakasterasioita ja vähän tommosia tylsiä muutenkin, mutta nyt me tehtiin sillä tavalla, että mä tuossa aamulla katoin, kun tuolla geocaching.comissa pystyy hakemaan tietyllä etäisyydellä kotiosoitteesta ja sitten erilaisilla parametreilla, niin mä laitoin sinne, että pitää olla favopisteitä, eli suosikkipisteitä, yli 400 kappaletta, joka tarkoittaa sitten sitä, että niinkin moni on sitten merkannut sen geokätkön omaksi suosikikseen, ja se yleensä tarkoittaa sitä, että se on jotain muuta kuin pakasterasia, ja siellä on pari aika makeat geokätköä ennakkotietojen perusteella tulossa meille tänään, mutta tänään ei kerrota, missä liikutaan, vaan näytetään ainoastaan ne kätköt, mutta tervetuloa mukaan, ja Teetu hyppäs etupenkille ja lähdetään liikenteeseen, ja pistähän kanava tilaukseen, jos sitten on vielä laittanut. Ei paljastuta, missä ollaan, mutta mulla tuli mieleen, että tuolla voi olla aika paljon porukkaa liikenteessä, koska nyt on 10 astetta lämmintä, aurinko paistaa. Me ollaan menossa, en mä tiedä viittikö me paljastaa, mutta me ollaan menossa semmoiseen paikkaan, missä on aika paljon lintubongareita. Onko sorsat yleensä maalla? Niin kuin vesieläimiä vai maaeläimiä? Niin maalla, että voi niinku... Joo, sekä että. Kyllä se on puoli sukeltaja. Se ei pysty, se on vähän kuin ilmapallo, että se ei pysty sukeltamaan silleen kokonaan. Se vaan puhaa puolet vartalasta, kun menee silleen tolleen. Mikä? Kato. Aha. Mikä se on? Luot se. Onneksi alkoi löysit geokätkön bla bla bla. Peli alkaa heti kun laite saa virtaa. Paristo kotelo löytyy ylhäältä. Se aukeaa kotelon levyä. Vetämällä ja samalla nostamalla aseta 9 voltin paristo oikeinpäin paikoille ja sulje kotelo. Ja sitten tää, tiedätkö kun tää olisi PDS-peli, tiedätkö mitä se tarkoittaa? Se on nopeuspeli, että aina kun syttyy valo. Näissä laivoilla, että siksi pitää painaa edes syttyy valo. Ja sitten logikirja aukeaa sit, kun sä oot saanut 30 pistettä. Kuinka ollakaan, niin mulla on tommonen 9 voltin paristo täällä mukana. Tässä on ollut kyllä insinööri, joka tänne on suunnitellut. Noin. Sunhan piti suorittaa tää tehtävä. Paina sitä nappia, niin ehkä siellä lähtee. Sehän tippui jonnekin. Siellä on lokivihko, sinne heitetään nimmarin. Merkataanko mekin tää meidän suosikiksi? Joo. Eikö tää ollut aika hieno? Mitä? Tää oli todella hieno. Mones päivä tänään? 10. 11. Tiedätkö, täällä ei ole 4 päivää käynyt kukaan. Ne ihmettelee. Eikö? Noin. Sitten laitetaan purkki takaisin.
Haluatko kertoa kameralle, mitä sä harrastat? En mä. Häh? En. Miksi? Saanko mä kertoa? Saa. Teetu harrastaa parkouria. No niin, ollaan seuraavassa kätköpaikassa, joka on pikkasen urbaanimpi kuin tuo äskeinen, joka oli keskellä metikköä. Kätkökuvauksessa luki itse asiassa semmoinenkin juttu, että ollaan tässä vähän niin kuin talojen pihoilla. Mutta kuulemma siinä luki, että lähitalojen asukkaat on tietoisia siitä geokätköstä, että ne ei välttämättä niin kuin ihmettele, että siinä pyörii tämmöisiä hämäräheikkejä, niin kuin minä ja Peetu ollaan vähän. Tuossa luki, että siihen tarvii avaimen. Tietynlaisen avaimen, mulla on se messissä, katsotaan, saadaan me sillä auki se kätkö ilmeisesti. Ilmeisesti tarkoitus tosiaan sillä avaimella se kätkö avata, mutta mitä oot mieltä, Peetu? Lähdetäänkö? Joo. Kattoo. Ja sit Peetu äsken ilmoitti, että on kauhean nälkä, niin mä luulen, että tämän kätkön jälkeen sitten ehkä etsitään paikka, missä voidaan vähän kokkailla ja sit haetaan sen jälkeen lisää kätköjä. Ihan keskellä ihmisten pihoja täällä. Pitääks täällä mennään koko ajan lähemmäksi. Joo, 10 metriä, 5 metriä. Tässä on tommonen vaja, mutta se näyttää sinne, mutta on kyllä vähän sellainen. Onko siinä avaimenreikä? On. Tuolla on turvakamera tuolla ylhäällä. Onkohan se oikein, en tiedä. Kyllä se on varmaan jonkunlainen. No. Jos siinä sanottiin, että ilkivaltaa. No mut kokeillaan, että saadaan auki. Sä voit kokeilla tuolla vähän. Renkaas. Kato. Mitä? Hetkone. Nyt tuolipas toi kamera liikkuu. Mitä tapahtuu? Nytkö se tuli ulos sieltä? Mitä? Ota se ulos se koko hökötys. Voi herra jumala, miten hieno. Onks tää siis se? No eiköhän. Näin. Oho! Kato. Se oli se. Mitä se mitä tässä tapahtui? No. Kato, se täältä turvakamerasta tuli valo. Niin. Sit se niinku osui tohon. Niin. Ja sit se avasi ton. Mikä toi turvakamera niinku on? En mä tiedä. Aivan mieletön. Oliks tää vaan täällä ei ollut muodotus? Joo, se oli hieno. Aivan nyt tultiin aika eeppiseen paikkaan tässä edessämme siitä maisema, urbaani maisema tuonne Vuosaaren satamaa. Toivottavasti muuten tämä tuuli ei ihan kauheasti haittaa. Mä tiedän, että se humisee. Täällä on tänään vähän tuulinen päivä ja mulla on vaan toi karvaturrimikki mukana eikä nappimikki, mikä jeesais. Mutta pysähdyttiin tähän paikkaan. Tää on hieno paikka. Tää on ollut mun mielessä ihan aikaisemminkin. Mä tuun tänne joku kerta yöksi.
myöskin tällä pakettiautolla, kun mä keksin jonkun syyn tulla tähän yöksi pakettiautolla. Mutta nyt ollaan lounastaukoa viettämässä. Pistetään tuosta turbostovet tulille ja tehdään hyvät ja nopeat safkat tässä ja jatketaan sitten matkaa geokätköilyn merkeissä. Ensinnäkin tehdään vähän niinku hodareita, mutta tehdään tortilalätyistä. Sitten mulla on tämmösiä, vähän niinku nakkeja löytyy, yönakkeja ja soritsonakkeja Helsingin makkaratehtaan. Sitten heitetään väliin sinappia, ketsuppia, sitten tällaisia pitkiä suolakurkkuja. Ja eilisestä ruuasta kotoa jää yli vähän kolesloa salaattiin, niin isketään nekin sinne sekaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Sitten. Suolako? On hyviä. Sinappia. Mä haluan ehkä ketsuppia, koska se on hyvä. Pitää laittaa ketsuppiakin. Aika rajut sapuskat. Otan itselleni tuota. Ja ei muuta kuin käkättimeen. On muuten hyvä. Siitä hyvä retkiruoka. Tässä on kaikki samassa. Hiilareita, protskuja, on ketsupit, sinapit ja kaikki. Samassa paketissa. Kahvinkeitto puuhissa luonnollisesti. Tehdään mutteripannolla kahvia. Mä teen Peetulle tossa just parasta aikaa kaakaoa ja kahvi kuuluu aina näihin reissuihin jotenkin tosi oleellisesti. Super darkki Warrior Coffeelta. Sopii mun mielestä hyvin. Tämmönen tumma, tosi tumma sopii tähän mutteripannuun mun mielestä. Pakko muuten sanoa, että näissä mutteripannuissakin on sellaisia eroja, että mulla on Arcucci Home Made in Italy mutteripannu, joka ei ole tietenkään se kaikista klassisin vaihtoehto, mutta se mikä tässä on hyvä, niin tässä on tämä tiiviste on silikooni, eli se ei niinku tosta lämmöstä kärähdä niinku ne violetin tiiviste. Jos mä oon tällä reissulla tarkkaillut kameraa jotenkin enemmän kuin yleensä, se johtuu siitä, että tuohon kameraan tuli sellainen päivitys, että tuossa on nykyään tietää, niin C-Log 3 ja sen valottaminen on silleen hankalaa, että se täytyy katsoa histogrammia koko ajan, muuten se näyttää kuvatessa ihan semmoiselta ylivalottuneelta, mutta toivottavasti tämä niinku itse video näyttää sitten loppujen lopuksi joltain. Onko hyvä? On.
Nyt tultiin viimeiselle kätkölle ja mä luen tämän kätkökuvauksesta vaan osan. Tämä on hirveän pitkä teksti. Tässä puhutaan tämmöisestä niin kuin uteliaisuudesta tai jostain aika paljon. Tarjolla olisi pieni tirkistys siihen, miten muut elävät. Huomioithan, että kätköä tulisi käsitellä herkin käsin, minkälaisia työkaluja ei tarvita purkin esiin saamiseksi. Pelkät älynystyrät ja näppärät sormet riittävät. Purkki on mikro ja se on sijoitettu mikrokokoiseen kamoon. Paikalla viilisee usein väkeä, joten huomioithan sopivan varovaisuuden ja häivetaktiikan, bla bla bla. Kätkön sijoittamiseen on saatu kiinteistöomistajan lupa. Tässä puhutaan niin kuin tirkistelemisestä ja uteliaisuudesta ja sellaisesta. Ja sitten hän on saatu kiinteistöomistajan lupa. Ja tuossa on tuommoinen rakennus tuossa vieressä. Mä veikkaan, että se liittyy jotenkin siihen, mutta me lähdetään nyt Peetun kanssa katselemaan, mistä tässä on kysymys. 10 metriä. Mä kuulen veikkaa, että ne on jotain niitä siinä. Tässä on ainakin jotain tällaisia. Aivan. Onhan tässä. Siinä on kaksi lukkoa. Mutta tiedätkö mitä? Se kohtaa siitä virkistelemisestä. Niin? Kurkkaa se niihin ikkunaan. Niin muuten. Mä voi olla. Mutta toi yksi. Pystytkö se kurkkaamaan? Se on lehmä. Se pystyy ihan kurkkaan. Eikö siitä näe läpi? Ei. Eikö? Ai mistä mukaan näistä läpi? Tuosta. Tummasta. Eikö siitä näin? Ei. Nämä on siis numerolukkoja. Meidän pitää varmaan saada nämä koodit jostain. Ja se tapahtuu todennäköisesti silleen tirkistelemällä. Eikö siinä ollut puhuttu tirkistelemisestä? Joo. Niin koeta nyt jotenkin. Mutta siihen ei, niin kuin siinä sanottiin, niin ei saa yhtään voimaa käyttää. Katohan sieltä, jos pystyt tirkistelemään, jos sieltä näkyisi jotain numeroita jossain. Auttakaa meitä nyt, kun me ei keksitä tätä. Näissä lukuissa on pohjassa N ja E-kirjain. Sitten mä rupesin miettimään, että se on niin kuin North ja East, eli pohjoinen ja itä. Ja sitten katsoin kompassista niihin suuntiin, niin itse asiassa molemmissa suunnissa on numeroita. Toisessa suunnassa on bussipysäkki, missä on bussin numeroita, ja toisessa suunnassa on tuommoinen talo, missä on talon numero 2-4, ja sitten me koitettiin niitä kaikkia numeroita tuohon noihin lukkoihin, mutta ei vaan lukot aukee. Ja me ei vaan tajuta, että mikä tässä on tässä homman nimi. Nyt kävi kyllä sillä tavalla, että ei me löydetty, ei me keksitty tuota juttua. Kaksi numerosarjaa, kolmen numeron sarjaa olisi pitänyt tuosta kekata, mutta ei me keksitty mikä on N ja E ja pohjoista ja itää ja kaikkea mietittiin ja osoitteita ja kaikkea, mutta tää jäi nyt tällä kertaa selvittämättä. Me tullaan mietitään tätä, jäädään miettimään kotiin. Me ei saada tätä varmaan pois mielestä ollenkaan. Me mietitään tätä joka päivä varmaan nyt tämän jälkeen. En tiedä. Mutta kyllä tää jäi vähän kaivelee. Täytyy tulla uudestaan ja koittaa keksiä jotain ensi kerralla, miten tää saadaan ratkaistua. Kauheasti tullut niitä favopisteitä. Jengi on tykännyt tosta kätköstä ja siellä bloggauksissakin oli että hienosti toteutettu ja näin poispäin, mutta ei voi mitään tälleen tällä kertaa. Tämmöstä on tää geokätköily välillä. Aina näin ei ekan kerran selviä. Parempi tämmönen geokätkö on kuin tavallinen niin pakasterasia, mikä löytyy. Et kyllä tää kivempi tää tämmönen on. Mulla alkaa tää käsi, missä mä pidän tätä kameraa tässä vähän tärisemään. Niin, lopetetaan tää video sen takia tähän. Me nähdään sitten seuraavassa videossa ja pistä kanava tuosta alta tilaukseen, jos et ole vielä laittanut. Ja sanotaan Peetun kanssa heipat ja hyvää kevään jatkoa. Moi moi! Moi moi!